No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Lahti Basketball, Salo Vilpas. Ensin pelaajista. Juhonen on kommentit sarjan avauksesta. Aika monen vuoristolta meiltä aloitettiin hyvin ja sitten tuli vähän musta jakso ja sitten taas nostettiin tasoa ja sitten se päättyi semmoiseen musta jaksoon. Että hattu pois Lahdelle. Tiedettiin, että ne tulee tosi aggressiivisesti ja pelaa hyvin, mutta ei voi olla kuin niinku pettynyt omaan aloitukseen niin joukkueena, että ei oltu valmiita. Oliko jotain ekstra lataus nyt vähän erilainen 7 kuukauden tauko tässä, jos miettii, että normaalisti kun olet avannut kauden? No joo, oli. Mullahan vielä niin kuin melkein 9 kuukauden tauko, mut leikattiin sen nilkka. Että oli kyllä niin kuin tietenkin lataus kohdillaan. Mutta kyllä niin kuin ilmeisesti meikin jää vähän lataus piippuun, että jos se on kaveri 27 hyökkäysrimaa, melkein yhtä paljon kuin meillä on puolustusrivoja. Ja niin kyllä täytyy sanoa, että Lahden lataus oli kyllä niin kuin kunnossa, paremmassa kunnossa. Yes. Sitten Sami Toivonen. Mitä lisättävää tähän? Ei se nyt yllätyksenä tietysti tullut, että Lahti pelaa koko kentällä ja on aggressiivinen ja aktiivinen ja näin, mutta jos mennään numeroiden valoihin, niin kuin Juho jo sanoi, 27 hyökkäyslevyä, meillä 22 menetystä, niistä johtuvia pisteitä 49, niin se on aika iso määrä 78, ja sitten siihen päälle vielä 60% vaparit, niin oltiin silti vielä, kiitos Brandon Beelin, niin päästiin vielä yrittää kuitenkin tasoitusta tai voittoa, mutta liian vähän johtajuutta tiukoissa tilanteissa, hallitsemattomia aika kamalia valintoja, hyökkäys pääsi liian monta. Ja jos jotain hyvää, niin se 78 Lahdelle noilla hyökkäyslevypallojen menetysmäärillä, että kyllä me varmaan jotain siellä ollaan tehty oikein. Ja et siinä ne positiiviset ja onnittelut tietysti Lahdelle ja kova aloitus ja ihan sen näköinen joukkue, kun on julkisuudessa puhuttu. Kiitos. Onko lehdistöllä livenä tai etänä kysymyksiä? Essekin voi heittää sen. Samille voisin kysyä, että ennakoit, että tulee mielenkiintoinen taktinen peli, niin oliko tämä viimeisen sekunnin sellaista, mitä odotit? No ei ihan, sanotaan, että se viimeinen pari minuuttia oli kyllä jo tiettyjä juttuja ja viimeinen sivuraja otan jo omaan piikkiin, niin ei se mennyt ihan niin kuin suunniteltiin, mutta siinä oli optioita muitakin olemassa, mutta eikä se, jos se nyt jää sekunnin päähän ja viimeiseen sivurajaan, niin ensi kerralla me saadaan siitä varmasti paremmin. Kiitos Salon Velvo. Kiitos näkemiin. Semi lauantaina. Kiitos. Sunnuntaina. Ensi päivänä lähti Joensuun. Totta kai maakunta matkaa. Sitten jatketaan kotijoukkue Lahti Basketballin kanssa. Lahti Basketball, Brandon Peel. First official game in Lahti. How are you feeling? Feels great. Especially after these troubling times we're in, feels great to be back on the court. A lot of the guys have been putting in work since we've been allowed back in gyms, so it's great to see the Lahti is back. And we're just happy to be on the court. How was the opponent today? Any surprises how they played? And I understand that Vilpas is one of the favorites of the league, yeah. But I think we showed that we can probably hang with about anybody in this league. First of many games this season, don't want to get too high, but this game was definitely a confidence builder going forward. Okay. Are you that good shooter that it's so hard to miss a
free throw or I'll be honest, I've never been put in a position to have to miss a free throw on purpose, so fair enough. So yeah. First time for everything. Yeah, definitely. Thank you. Any questions for the player from the media? We have one here and then one on the phone. Yes, so it's Mita. I'm not gonna. Yes. Okay. It's cool. Then, thank you, Brandon. For free. Good. Thank you for having me. Sitten Lahti Basketball Pieti Poikola. Ensimmäinen virallinen peli seuran peräsimessä ja heti voitto. Mitkä fiilikset? No, tietyllä tavalla tässä on ollut niin hektistä, että on töitä ollut todella paljon ja koitin tänään niin kuin vähän pyhittää aikaa vaan sille, että rauhoittuisi ja keskittyisi ja nauttisi tästä tunnelmasta. Ja oli kyllä tosi kiva olla taas takas kentän laidalla. Varsinkin kun meillä on niin kuin sellainen ryhmä, jonka kanssa on kiva olla. Että siinä on niin kuin pelaajia, jotka tekee tosi paljon töitä ja jotka on niin kuin tietyllä tavalla, että vaikka me ollaan nuori joukkue, niin mun mielestä me ollaan kuitenkin niin kuin me ollaan paljon kypsiä persoonallisuuksia. Että sillä tavalla tosi kiva fiilis olla takas. Sitten tuossa niin matsin jälkeen sanoin kopissa, että nyt jos kaveri olisi pistänyt viimeisen heiton koriin, niin sitten meidän fiilis olisi ollut ihan eri, mutta sitten ei pitäisi periaatteessa, niin että meidän pitäisi vaan niin kuin pystyä meneen prosessi edellä. Eikä niin kuin liikaa tulos edellä, että tänään me voitettiin ja totta kai se on, niin kuin on puhutaan kilpaurheilusta ja voittaminen on niin kuin, voittamisesta tulee parempia fiiliksiä kuin häviämisestä, mutta kyllä niin kuin paljon tärkeämpi on se, että mitä tänään tapahtui kentällä ja siellä tapahtui hyviä juttuja. Minusta me oltiin niin kuin, että se, että meillä oli erinomaisen huono heittoilta ja siitä huolimatta me pystyttiin niin kuin meidän puolustuksen kautta grindaamaan takaisin useaan kertaan, kaveri oli vähän edellä ja säilytettiin, varsinkin ensimmäisellä puoliajalla me säilytettiin niin kuin erinomaisesti rauhallisuus siinä vaiheessa, kun Salo vähän karkasti, mun ei tarvinnut ottaa aika lisää. Mm. Mutta sitten toisella puoliajalla niin meillä vähän hajosi enemmän paletti, mutta sitten se oli taas mukava, että pystyttiin niin kuin paikallisella kokoon ryhmät ja tuotiin tuoreita jalkoja, että tänään oli Ali Ahola, joka toi erinomaisesti puolustusintensiteettiä ja saatiin muutama stoppi ja saatiin taas runi vähän samalla tavalla kuin siinä viimeisessä kovat matsissa, että tultiin rinnalle ja lopussa oltiin sitten onnekkaita ja luultavasti tehtiin jotain valintoja sillä tavalla, miten se onni tienattiin myös. Kyllä. Yes. Onko lehdistöllä kysymyksiä Pietille? Esa, ole hyvä vaan. Suunnitelma oli heittää vapaaheitto ohi tahallaan sillä tavalla, että se osuu rautaa. Mutta tässä en onnistunut viestimään asiaa tarpeeksi hyvin. Olisi pitänyt varmaan vielä olla yksi aikuisen jäljellä. Mutta ajatus oli se, että kun se pallo heittää rautaan ja sitten meillä oli isot pelaajat siinä rinnalla, niin käytännössä mahdoton ottaa levypallo ja heittää heitto toiseen päähän. Ja sen takia haluttiin heittää ohi, että siellä oli kaverilla aikalisen jäljellä ja sekunti jäljellä, jolloin me sitten haluttu antaa sitä mahdollisuutta, että eroaan 3 pinnaa ja he pystyvät organisoimaan hyökkäyspäässä niin mahdollisuuden heittää 3 pisteen heitto. Tietysti mä voisin olla vitsikässä, että me haluttiin vähän pistää jännitystä ja 2 pisteen tilanteessa annettiin kaverille mahdollisuus ottaa aikalisaa, mutta ei me vielä niin kovalla itseluottamuksella tässä olla, että haluttaisiin itse harjoitella tuollaisen tilanteen puolustamista ehdoin tahdoin. Ei mitään, mä oon ihan vaan. Yes. Kiitos kaikille, päätetään lehdistöosuuteen. Yes.